Moi kaikille! Tervetuloa olla meidän kanssa täällä ohjelma Simone. Ihana, että juuri sinä olet siellä. Meillä on tänään todella hyvä aihe, mikä lähiaikoina on tullut sinne Yle-kanava uutisia. Suomi on jälleen maailman onnellisin maa koronasta huolimatta. Eli tänään me tulemme keskustelemaan Hallikainen Riikan kanssa. Tervetuloa tämä ohjelma, Simone. Kiitos. Mikä on sinun tausta, Riikka? No, työskentelen kirjastossa. Ja sitten jos mä sanoisin luonteesta jotakin, olen luonnossa viihtyvä, oikein hyvin viihtyvä, syvä pohdiskelija ja kahden aikuisen lapsen äiti. No niin, on siellä taustoja. Haluaisimme puhua tänään onnellisuudesta. Mikä tuo meidän onnellisuus ja mikä se tarkoittaa se sana, kun juuri meillä oli täällä keskustelemassa ja pohdistamassa, että mikä tuo minulle onnellisuudesta voi olla ei tuo sinulle. Se on siksi tänään on kiva täällä keskustella tästä aiheesta, että voi olla sinä pysähtyisin ja katso vähän ympärille, että onko täällä jotain, mikä voi tuoda minulle onnellisuutta. Ja se on vain mennyt ohi ja minä en ole huomannut. Täällä Suomessa, kun meillä on ihana luonto ja kaikki muut, mutta mistä sinä ajattelet, Riikka, että tuli tämmöinen 4 kertaa peräkäin onnellisin maa Suomi, missä me asumme? Ihana. Mikä mieltä sinä olet, miksi 4 kertaa peräkäin Suomi on valittu? No mä voisin ajatella, että just se puhdas, kaunis luonto on yksi, mutta meillä on myös aika hyvä koulutustaso, hyvät mahdollisuudet edetä opinnoissa, meillä on aika hyvä sosiaaliturva, meillä huolehditaan ihmisistä, kansalaisista kohtuullisen hyvin verrattuna moniin muihin maihin. Joo. Et tuskinpa täällä kukaan kadulla nälkään kuolee, jos ei halua. Se on hyvä, kun minä tulin jos on ensimmäinen kerta meidän kanssa, nimeni on Simone Pessonen ja minä olen Brasiliasta kotoisin. Ja sitten kun minä tulin tänne Suomeen, minä sanoin, wow, täällä ei näke ihmisiä kadulla asumassa. Kaikki sanovat minulle, että koska täällä tulee pakastaa, täällä tulee kylmä. Mutta minä ajattelin, ei ole pelkä siitä kiinni, koska sitä huolimatta on niitä ihmisiä, ketkä kärsi joku alkoholisti tai jotain mieliterveysongelma, silti pidetään huolta, että hän ei ole heitetty sinne katulla. Se on tosi hyvä, että sinä toi esille, että oma kansa pitää huolta toiselle. Ei ajatele vain itselle, ajatele muille. Todella hyvä. Ja semmoinen myös, että mitä minä huomasin täällä, kun he laitoi ihan sinne Yle koronasta huolimatta. Vaikka korona on tullut paljon asioita, mikä on paljon ihmisiä, ei ole elänyt sen mukaan. Rajoitukset ja ei saa mennä lähellä, kun nyt meillä on tämä etäisyyttä, että ei saa mennä käymään vanhaiskotiin, ei mennä isovanhemmat katsomaan. Minä ajattelin, aika hyvin on pidetty se, mikä on määrätty. Se myös on Suomessa tosi hyvä ja semmoinen kiitollinen asenne, mitä minä näin aina suomalaisille. Suomalaiset on kiitollinen, mitä heillä on. Hei, me olemme ylpeä. Me olemme taistellut tämä Suomimaa puolestansa. Ja nyt näet 4 kertaa peräkäin. Yes. Toivottavasti pysymme sinne onnellisiin maa. Mennään nyt aiheeseen. Simone lopeta tämä. Mennä aiheisiin. Eli aiheena, mitä on onnellisuus? Mikä sinun mielestä on tarkoita tämä sana, onnellisuus? Se ei ole hirveän helppo käsite, tai ei ole helppo analysoida sitä, mutta kun mä sitä mietin, niin mä sanoisin sillä tavalla, että se on sisäistä rauhaa, levollisuutta ja tyytyväisyyttä. Amen. Jos sen kiteyttää oikein niin kuin pieneen pakettiin. Joo, joo. Niin näin mä sanoisin. Se on se, että kun juuri
Mä sanoin täällä alussa, kun meillä oli keskustelemassa, se on juuri tätä, että jos me ajattelemme vain itselle, se on helppo. Mutta jos me ajattelet laajempaa, laajallisesti, sitten se on vähän mutkainen vastata, mikä on onnellisuus. Mikä on sinulle onnellisuus? Mitä se tarkoittaa sinulle, ketkä on siellä meidän kanssa seuraamassa? Mikä tuo meille onnellisuus? Mä laitoin täällä tavarat, raha, perhe, talo. Ja paljon asioita voi tuoda meidän onnellisuus. Mikä mieltä sinä olet täällä, mitä mä laitoin? Tavara, raha, perhe, talo. No mä sanoisin, että mä olisin tekopyhä, jos mä kieltäisin, ettei ne tuo minkäännäköistä onnea. Ne ei ehkä tuo onnea, mutta esimerkiksi työ voi tuoda iloa elämään. Jos on riittävästi rahaa, niin se helpottaa elämää kummasti. Mä tarkoitan nyt ihan sitä, että ei tarvitse kaupassa käydessä miettiä, että voinko ostaa 2 vai 3 maitoa. Riittääkö rahat tuohon vai tuohon leipään? Et jos on niin kuin perustarpeisiin riittävästi rahaa, niin se auttaa. Mutta kyllä mulle tuo onnea ja onnellisuutta se, että asiat on riittävän hyvin itsellä ja läheisillä ihmisillä. Joo. Niin se tuo tietynlaista onnellisuutta. Mutta se, mikä on niin kuin onnellisuuden perustus, niin mä ajattelisin, että kun ihminen kokee tulevansa rakastetuksi, hyväksytyksi semmoisena kuin on, ja elämällä on tarkoitus, niin se on se onnellisuuden perustus, että työ, raha, tavarat, ne on vähän semmoisia niin kuin pinnallisia asioita. Ne on ne kirsikakakun päälle. Niin, nimenomaan. Ne on just niitä kirsikoita. Mutta se perustus on sitten siinä, että kokee tulevansa hyväksytyksi ja rakastetuksi ja elämällä on tarkoitus. Ja se on sitten taas se, mihin ainoastaan Jumala pystyy vastaamaan. Että kukaan toinen ihminen ei pysty täyttämään niitä tarpeita täydellisesti, mitä me niinku tarvitaan. Ainoastaan Jumala, että hänellä on se täydellinen rakkaus meitä kohtaan ja täydellinen hyväksyntä Jeesuksen kautta. Että mä niinku itse ajattelen näin. Et mulla on ollut elämässä semmoinen aika rankka vaihe. Olin niinku pimeässä tunnelissa, niin kuin voi sanoa. Ja siellä joskus mä koin, että mä olisin ollut Jumalan hylkäämä. En mä ollut, mutta mä koin ja luulin olevani. Niin se oli aika kammottava tunne. Mutta kun mä rupesin pääsemään sieltä ulos ja tajusin, että mä olen hyväksytty ja rakastettu. Ja vielä kun sai elämälle tarkoitusta, niin se antoi ihan eri pohjavireen mun elämälle siitä eteenpäin. Amen. Amen, koska mä olen huomannut myös semmoisia, on ihmisillä, kenellä on kaikki. Ihan huippu. Ja silti he näin. Minä ajattelen, se ydinasia on se, Jeesus asuu siellä sydämessä. Koska vaikka sinulla on kaikki, viimeinen auto, 2021, ihana, mikä tahansa auto, mä en ymmärrä mitään autosta, mutta viimeinen auto. Sitten hyvä asunto, hyvä työpaikka, ihana perhe. Mutta sitten ihmiset on ihan semmoisen, he kävelevät semmoisen vähän eksyksissä. Koska tämä, kun juuri me sanoin, ne on ne kirsikoita. Se kaku siinä on Jeesus. Jos Jeesus on meidän elämässä, ne kaikki muut asiat tulee sinne koristelevaksi. Kyllä. Onko se sana olemassa? Nyt on. Eli me tarvitsemme tuoda sinne, anna se Jeesus hoita meidän elämää. Se voi tuoda meille kaikki, mitä me tarvitsemme. Kun juuri Riika aloitit sanomassa, että me olemme vähän tekopyhä, jos me sanoi, että raha, tavarat, perhe, talo, ihana auto ei tuo meidän onnellisuus. Mutta se ei ole se ydinasia. Ydinasia on kuulu Jeesukselle. Jeesus anna meillä kaikki tarpeet, mitä me tarvitsemme. Ja myös toisten vastakohta on niitä ihmisiä, kenelle ei ole mitään. Ja silti se hymy,
Siellä Brasiliassa on yksi laulu, joka sanoo, että vaikka nainen menee sinne hakemaan vettä ja hänellä on ampari vettä hänen päässä, hän kävelee hymyilemään sieltä, että ihana, että minä saan vettä. Se on juuri tahte, että mihin me perustellaan meidän onnellisuudessa. Me tarvitsemme perustella Jeesuksessa, jos hän asuu meissä. Onko meillä asioita tai jäi puuttumaan meidän elämässä asioita? Hän tiedää ja hän pitää meidän huolta. Kuinka olla onnellinen Raamatun mukaan? Meillä oli täällä sama Raamatupaikka. Mikä siellä oli? Se löytyy Matteuksen 5:3-16. Siellä näillä sanoilla Jeesus alkoi pitää puheet ja siellä oli paljon ihmisiä. Se on se vuori saarnaksi. Kuulijoilla oli paljon. Eturivissä oli ne opetuslapset. Ja sitten Jeesus aloitit puhua kaunis heille. Ja aloitit sanoa autuas. Hän sanoi täällä, autuaita ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutukset. Autuaita ovat hiljaiset, sillä he saavat maaperiä. Ja täällä tuli paljon autuaita, joka tarkoittaa onnellinen. Ja se myös, että täällä mä olin lukemassa, ei kertakaan Jumala sanoi, autuat ovat he, kenellä on riikaita. Autuat ovat he, ketkä on taidot. Hän sanoi tämmöisiä asioita, mikä meidän luone. Köyhät, sillä heidän taivaisten valtakunta, jos me ei anna arvo paljon tämä asioita, mitä meillä on. Jos me tässä maassa olemme köyhiä, siellä on kultakaupunki odotamassa meille. Tai mitä sä ajattelet tästä, se autuat, mitä Jeesus on kirjoittanut sinne, että mitä hän yritti tarkoittaa se, että Jeesus ei kerro, miten onnelliseksi me tullaan, vai se, miksi nämä tietyt ihmisryhmät ovat onnellisia. He saavat palkinnot, sitäkään ei suoraan kerrota, mikä on heidän palkinto. Mutta Jeesus nousi heidän vähän esille täällä hänen saarnaajan vuorella sinne, kun hän aloitit puhua. Mikä mieltä sinä olet? Miksi Jeesus otti tämmöisiä tietyt ryhmät esille? No se, kun mä katsoin sitä vuorisaarnaa, niin mulla tuli, mä en ihan suoraan vastaa tähän, mutta mulla tuli mieleen se, että siinä kiteytettynä on se, että kun me kaivataan Jumalaa, me halutaan elää hänen tahdossaan. Ja miten siellä sanotaan, että autuaita ovat puhdas sydämiset, he saavat nähdä Jumalan. Ja niin, autuaita ovat kaikki, jotka kuulevat Jumalan sanan ja noudattavat sitä. Niin se kiteytyy kaikki niin kuin siihen, että he on autuaita, ketkä haluaa seurata Jeesusta ja on tosissaan siinä. Heitä odottaa taivaassa se palkinto. Mutta olisiko sitten niin, että esimerkiksi köyhät, niin heille kelpaa Jeesus, amen, koska heille ei ole tätä materiaa. Alleluja. Että tämä materia on sikäli aika vaarallista, että se tekee meidät mukamas onnelliseksi ja me halutaan aina vaan lisää ja lisää, kun on jotain saanut, niin se ei riitä. Mutta ne, kenellä ei ole mitään, niin heille riittää Jeesus. Ja silloin mä ainakin ajattelen, että he saa sen perustuksen siihen onnellisuuteen, että heille ei ole niitä kirsikoita vaan, jotka syödään pois ja häviää siinä kakun päällä. Vaan heillä on sitten luja kallioperustus, semmoinen onnellisuuden perustus, mikä tulee Jeesuksessa. Että se ei horju. Alleluja. Amen. Raamatussa sanotaan, että Jumala vaikuttaa meissä tahtomisen ja tekemisen. Kaikki hyvä on lahja Jumalalta. Siis myös ne hyvät teot, joista Jumala meitä palkitsee. Ja vaikka emme vielä näkisikään palkintoamme, Raamatussa luvata, että kerran kaikki Jeesuksen uskovat pääsevät taivaaseen. Raamatussa näin kerron meille. Se ei ole tästä minusta ikä Riikalta. Siellä ei ole enää mitään negatiivisia, ikävää eikä pelottavaa, vaan ikuinen ilo ja rauha. Jeesusta
kutsutaan myös rauhan ryhtinäksi. Hän antaa meille oman rauhansa. Oletko sä semmoinen tilanne, mikä nyt sinä olet siellä? Onko sulla rauha? Onko sulla semmoisia turva, mitä Jeesus vai voi antaa sinulle? Että pysähty nyt hetkiksi ja katso, että hei, mistä minä ajattelen, että minulla tulisi enemmän onnellisempi? Mitä mä tahdot? Minä olen juuri semmoisia, että minä rakastan osta asioita, vaateita ja kengät, minun mieheni tietä. Ja joskus, kun mulla on vähän semmoinen alakantinen, joskus mä sanon, ai, tänä olisi se päivä, jos mä saan ostettu ihana kengät. Tai jos minä saan ostettu joku värikäs puseeri, mä rakastan värikaita vaatteita, kun huomasitte. Se tuo minulle, ihanaa. Mutta tämmöisiä asioita se tuo vain hetkeksi. Sitten menee muutama kuukausi, mä haluan taas jotain uutta. Mikä mieltä sinä olet tästä? Voiko se olla näin? Minä ajattelen, me ihmiset, me tydyttää siihen tämmöisiä niin pieniä asioita. Mä olen onnellinen nyt, kun mä ostin uusi paita, mutta entä huomenna? Entä ylihuomenna? Jeesus on se, ketkä pysyy siinä. Sä et tarvit kauppia hänen kanssa, että hei, tänään mä olen vihainen tai surullinen, tänään mä olen likainen, tänään mä en jaksa. Hän hyväksyy meille joka hetki sillä tilanneella, kun me ollaan. Hän sanoi meille, hei, tule vaan. Mä tunnen sinun luone. Mä tunnen, millainen olo sinulla on juuri nyt. Ja minä otan vasta. Meillä oli siellä, oliko sulla vielä siinä tämä, kuinka Raamattu, kuinka olla onnellinen Raamatun mukaan? Joo, mä siihen oikeastaan niin kuin osaa sanoa enempää, mutta no joo, semmoinen tuli mieleen, että niin kuin mä tuossa sanoin, että autuaita ovat puhdas sydämiset. Että se on semmoinen yksi pikkujuttu, mutta se, että on tilivälit selvät Jumalan kanssa, että siinä ei ole mitään välissä, ei ole omalla tunnolla mitään. Amen. Että on tavallaan niin kuin läpinäkyvä, niin se tuo kyllä sitä lepoa ja rauhaa. Että semmoiset pienet vilpit, valkoiset valheet, mitä elämässä on, ne voi nakertaa äkkiä sitä rauhaa. Rauha pois, mitä niin kuin Jumala voi antaa. Joo, kun juuri oli täällä, että niin. Se rauha, mitä Jeesus voi antaa meille. Niin, nimenomaan. Ja sitten mä ajattelin sitä niin, että kun eihän Raamattu tosiaan niin kuin lupaa meille helppoa elämää, niin kun me pystyttäisiin ottamaan vastaan elämä semmoisena, kun Jumala sen meille antaa, ja katsomaan sinne taivaalliseen, katse kohdistettuna Jeesukseen tai taivaallisiin, niin silloin se ei haittaa niin paljon, kun siihen matkan varrella tulee vastoinkäymisiä ja ikäviä asioita. Vaan kun meillä olisi katse siellä. Mä muistan, kun me oltiin yksi kesä tuolla Ahvenanmaan pohjoispuolella merellä purjehtimassa. Ja yllättäen tulikin sitten aika iso aallokko. Se oli myrskyn jälkimaininki ja me mentiin sitten ylämäkeen ja alamäkeen. Ja me ei olla oltu semmoisessa aallokossa ennen, että se oli meille uutta. Ja vähän pelotti siinä, ja mä sitten ajoin, mä siinä tietysti mä rukoilinkin, mutta mä ajattelin siinä, että mä en voi keskittyä nyt tähän hankalaan tilanteeseen liikaa ja katsoa noita aaltoja, vaan mä päätin, että mä keskityn nyt vaan siihen, että mä selvitän perille, ja mulla oli niin kuin ajatukset siellä päämäärässä. Hieno. Se niin kuin auttoi siihen, että sit pystyi keskittymään siihen, että pääsee päämäärään. Ja tärkeintä meidän on päästä päämäärään kuitenkin. Tämäkään nyt, mä en ihan suoraan vastannut siihen, mitä Raamattu sanoo. Ei, mutta se on. Mutta toisaalta se niin kuin on sitä, että meidän pitäisi pitää katse Jeesuksessa ja ottaa vastaan elämä semmoisena, kun Jumala sen meille antaa. Jos me todella ollaan annettu elämä Jeesukselle, niin se ei tarvitse tapella niitä ikäviä asioita vastaan, että mä haluankin, että mun elämä nyt menisi tolla tavalla, että en mä halua, että se menee näin. Niin se on koko ajan semmoista vastahankaan tappelemista.
Mä kysyin yhdeltä ihmiseltä kerran, että miksi sä oot aina niin onnellinen. Niin hän sanoi just tällä tavalla, että hän ottaa elämän vastaan semmoisena kuin Jumala sen antaa. Että muutetaan ne asiat, mitä voidaan, jos on Jumalan tahto, mutta hyväksytään ne olosuhteet ja yritetään niissä olosuhteissa löytää se hyvä. Tai jos ei niistä voi löytää mitään hyvää, niin yritetään löytää hyviä asioita meidän elämästä. Mitkä asiat on hyvin? Amen. Ja jos ei mikään ole hyvin, niin kuitenkin se, että tämä on vain pisara valtameressä, tämä meidän elämä tässä, ikuisuuteen verrattuna. Niin siellä totta. Taivaassa on kaikki hyvin. Että se olisi hirveän tärkeää pystyä katsomaan sinne taivaallisiin. Ja mitä Jumala on meillä valmistanut, juuri näin. Nimenomaan. Niin ajatellen, se on se, että jos meidän katse samanlainen kuin Pietari, oliko se Pietari, mä luulen, kun meni veteen. Ja kun hänen katse oli Jeesuksessa, hän pystyi kävelemään siinä. Niin. Mutta sitten kun hänen katse meni vähän hetkinen, mä juuri muisti se, kun sinä sanoi, hei, minun katse piti olla siinä, mihin mä olen menossa. Tämä on isoja autoja, se ei auta, että minä keskityn täällä, että kun isompia autoja aaltoja on ja mä tarvitsen ajaa, että hei, tuolla mä olen menossa, se on minun päämäärä. Se on juuri tässä myös, että vaikka tämä maailma joskus tuo meidän onnellisuutta, mutta minä ajattelen, ei voi vertailla se, mikä on meidän päämäärä, olla Jeesuksen luona, hänen kanssa. Ei ole itku, ei ole suru, ei ole sairauksia. Mulla tuli oikein nyt pyhähenki kosketus täällä, kun minä puhun. Siellä me emme tarvitse murehtia, me emme tarvitse taistella päivittäin. Hei, jos mä jaksan vielä tänään. Minä tiedän, siellä on ihmisiä, ketkä on katsomassa meille, ketkä taistelee, että jos tänään minä vielä jaksaisi elää. Jumala on sinun kanssasi. Kun juuri Riika sanoi, että hänkin oli siellä pimeässä semmoisia paikoja. Ja sitten hän huomasi hetkinen, jos minä haluan nähdä, mikä siellä ympärillä on, mulla on pakko lähteä vähän katsomaan. Lähteä tästä pimeydessä. Mennä katsomaan valon päin, että mitä kaikki Jumala on minun elämässä laitanut. Sinäkin pystyy siihen Jumalan kanssa. Me emme pysty tietämään, millainen taistelu sulla on ollut, tai millainen vaiheessa sä olet menossa läpi, mutta Jumala on sinun kanssasi. Hän anna sinulle voima. Hän näytä sinulle, hei, mihin suunta pitää mennä. Ala keskityvä itsellesi, että minä en jaksa, mä en halua enää elää. Mä, jos tänään päivä menisi vielä nopeammin, on paljon ihmisiä, ketkä haluaa, että se päivä olisi pitempää. Jos me aloitetaan siihen, että mä haluan, että se päivä loppuu. Onko siinä ratkaisuus? Minä ajattelen se juuri, mistä me keskustellaan, että Jumala on antanut hänen ainoa poika meidän puolestansa, kuolema meidän puolestansa. Kaikki, mitä hän tuo meille, hän on meidän kanssa. Hän ei vain sano, no Simoni, mene sinne, kyllä sä pärjää. Hän sanoi, ei, mennään me siihen. Samanlainen kuin minä uskon, hän oli Riikan kanssa, kun hän oli siellä ajamassa, että hei, kyllä tästä me pärjäämme. Jumala ei koskaan minun mielestäni sano, sinä siellä. Hän sanoi, me, mitä sinä täällä tekee? Mihin me olemme menossa? Miksi me olemme tässä vaiheessa tai tässä tilanteessa? Hän aina käytä me persona monikossa, koska hän on aina meidän kanssa. Se on niin lohduttavaa, että kun me tiedämme, me koskaan olemme yksi. Vaikeuksia keskellä, hän on meidän kanssa. Sulla oli vielä siellä jotain meillä seuraava. Onko sulla sinne seuraava sivulle? Ei oikeastaan mitään ihmeempää, että jotain tuossa juteltiinkin. Mutta sen mä haluaisin sanoa, että niin kuin mä mainitsin tuossa jo siitä mun omasta pimeästä jaksosta. Siitä on kymmenisen vuotta aikaa, mutta se oli sen verran rankka kokemus, että mä en sitä unohda. Niin jos siellä on joku ihminen, joka kokee, ettei jaksa elää, ja että kaikki toivo on mennyt, niin älä anna periksi. Amen.
älä anna ikinä periksi, et roiku vaikka siellä taivaan isän viitan liepeistä kiinni pitää, roiku vaikka siitä, pidä kiinni, mutta älä anna periksi, koska sä et koskaan voi tietää, mitä hienoa taivaan isä on sulle järjestänyt. Ja Jeesus on luvan olla sun kanssa, jos sinä haluat, että hän on sun kanssa. Halleluja. Et sen mä niin kuin haluaisin sanoa. Amen. Et se, miten mä oon sieltä selvinnyt ja pääsin valoon ja miten se muutti mua ihmisenä. Niin se voi muuttaa suokin ja sä voit saada ihan uuden alun. Ja ihan aivan uusia, ihania asioita elämään. Ja ne ei välttämättä ole pelkästään niitä kirsikoita, vaan se on sitä syvempää perusluottamusta, se kallio, jolla sä saat seistä. Ja opit iloitsemaan pienistä asioista ja näkemään niitä kauniita asioita, mitä Jumala haluaa sulle antaa ja sun elämässä antaa. Älä anna periksi. Amen. Amen. Kiitos Jumalalle, että hän ei luovuta meistä. Minä näin kerran, kun sinä sanoit, ja pitää kiinni sinne. Se, täällä meillä oli seurakunnassa kerran yksi pastori, hän oli puhumassa. Ja sitten hän sanoi, että kun me annamme meidän elämää Jumalalle, hän sidotaan meidän sinne köysi, yksi köysi meidän ympärillä. Ja sitten kun meillä on menossa kauempaa tai meillä on hukumassa, hän pitää meistä kiinni. Hän ei ole siinä, koska joskus heitetään joku köytä ja sä tarvit pitää kiinni. Jumala sanoi ei, koska tulee tämmöisiä vaiheessa, mitä sä haluat päästä irti, mä en jaksa enää. Se on siksi se köysi, Jumala, Jeesus köysi, se menee meidän ympäri. Kun me emme jaksa enää pitää, hän pitää meistä kiinni. Hän on juuri nyt pitämässä sinusta kiinni, kun oli myös pitämässä Riika kiinni. On pitämässä minun ja minun perheestäni. Ei tämä maailmassa on aina joka hetki hymy. Naamassa, olen onnellinen. Joskus tulee semmoisia isoja aaltoja. Me mennään alamäki, ylämäki. Mutta olemme täällä odotamassa, milloin Jeesus tulee hakemaan meidän pois täältä. Sitten meillä on ikuisuus onnellinen. Me päästä tästä pois. Ihana, että olit mukana. Kiitos Riika, kun olit täällä. Ihana, että sinä tuli osallistumaan täällä onnellisuusaiheena. Tämä on. Me ajattelimme naurasi täällä alussa, kun me sanoin, helppo, ihan menee näin. Sitten kun me aloitit keskustella hetkinen, ei ole niin helppo. Mutta Jumalan kanssa kyllä me pystyy olla onnellinen ja me tiedä, mikä on meidän päämäärä ikuisuuden Jeesuksen kanssa. Nyt rukoilla. Kiitos taiva Isä, että tämä hetki, mitä sinä olet antanut meille. Kiitos, että sinä olet meidän kanssa. Me haluamme kiittää jokaisella Jumala, ketkä tulee katsomaan tämä ohjelma. Kosketa. Laske heidän päälle, Jumala, sinun rauha. Se rauha, mikä tulee otamaan heidän koko vartaalo ja he pystyvät tunne, että hei, Jumala nyt on tässä läsnä. Ratkaise heidän ongelma, Jumala. Anna heillä voima päivän kerralle, tunni kerralle, minuutti kerralle, sekunti kerralle, mutta anna heillä voima jaksa. Me haluaa kiittää, Jumala, kaikki, mitä sä olet tuonut meidän elämään. Me haluaa kiittää, että sinä olet meidän peruskiivi sinne, meidän kallio, meidän onnellisuudessa. Sinä anna meillä kaikki, mitä meillä on, Jumala. Mutta ne asiat, mitä sinä lisätään meidän elämää, niitä ei koskaan voi varastaa se paikka, mitä sinulla on meidän elämässämme. Me haluaa kiittää, että sinä pitää meidän huolta. Me haluaa kiittää, että sinä olet meidän kanssa, kun juuri minä sanoin, sä et koskaan sano Simoni, mitä sinä siellä tekee. Sinä aina sano, miksi me olemme täällä. Miksi olemme tässä tilanteessa. Sä et koskaan hylkää meidän. Sinä aina olet meidän kanssa. Mä pyydän Jumala, avaa meidän silmä näkemään kaikki, mikä tuo meidän onnellisuudesta. Mutta ala päästä ne asiat hämärty, mikä sinä olet meille. Meidän pelastaja, meidän isä, meidän paras kaveri, meidän avustaja, meidän kaikki, meidän rakastavat. Sinä rakastaa meidän. Sä hyväksyt meidän. Tuo Jumala se onnellisuus meidän elämä eri tavalla, jos tänne asti
ne asiat on otanut sinun tilalle. Anna ne laita oikea järjestys. Tule asumaan meidän elämässä oikea paikka, missä sinä kuulu olla. Me haluamme kiitä ja pyydä Jumala olla meidän kanssa nyt tämä viikonloppu tulossa. Siuna meidän viikonloppu. Anna meillä olla siinä nautimassa tämä ihana luonto, mitä sinä olet antanut meillä täällä Suomessa. Avaa meidän silmä näkemä kaikki, mitä on meidän ympärissä ja tuo meidän onnellisuus. Onko terveys, onko perhe, onko ihana talo, onko purjehtimassa, mikä tahansa, onko se työpaikka, mikä tahansa tuo meidän onnellisuutta. Anna me näkemä, sinä olet antamassa meille, koska sinä rakastaa meitä. Jeesuksen nimessä. Me kiitämme. Aamen. Ihana, että sinä olit mukana. Toivottavasti olet saanut tästä jotain, mistä me keskustelimme. Ihana, Riika oli täällä. Yes. Ja Jumala sinun kanssasi. Mä toivon teille siunattu viikonloppu. Nauti tämä kerran, kun Suomi on jäljen maailma onnellisin maa koronasta huolimatta. Nauti. Sinä olet elossa ja me asumme tämä ihana vihreä maisema. Olet rakas. Kiitos, että olit mukana. Siunausta.